Hyvää iltapäivää, hyvät katsojat, ja tervetuloa OHTV:n lähetyksen Baltic Speedway Liigan sarjaottelusta Haapajärven Kauniskankaan Speedway Stadionilta. Tänään on luvassa 500-sten kapina, toinen kiekko Baltic Liigaa ja mukana myös 125-set juniorikuskit, joten harvinaisempaa herkkua Suomen kuvioissa on luvassa. Tuolla taustalla varikolla ollaan jo valmiina ja kohta alkaa ajaja esittely. On palataan sitten, kun gladiaattorit tuohon radalle marssivat. And for the viewers in abroad, don't worry, I try to catch up the proceedings every now and then in English, so you don't have to learn Finnish on the go. So I'll catch up with the stuff and translate to you as much as possible. Myöhemmin tässä lähetyksessä lanaustauon aikana luvassa tietoa kuskeista hieman. Katsotaan ensin tuossa ensimmäiset erät pois ja sen jälkeen kertoille sitten hieman, miten täällä paikalla olevat kuskit on ajaneet aikaisemmin liigassa ja vähän muissakin kisoissa. Ja sen lisäksi on tietopaketti Baltic Liigasta, järjestävän seuran sihteerin haastattelu ja pari kuljettajahaastattelua myöskin ja lopuksi kalustoesittelyä tuolla varikolla, joten luvassa on muutakin kuin kilvan ajoa pelkästään. And same in English, later on the broadcast I will tell you a little bit more about the riders of today and how they have done this far this season and then information package of the Baltic Speedway League and the importance and meaning of that to countries participating in this. And later we have the interview of the organizing club secretary and also a couple of rider interviews plus the bike presentation and the pits. So quite a lot of to offer today. I'll catch you later. No niin, ja kaikki alkaa olla pikkuhiljaa valmiina ajaja esittelyyn. Päivän tähdet siinä kilpailun johtajan johdolla saapuvat ajaja esittelyyn. Jani Änkiläinen aloittaa junioreista esittelyn. Varkaus Racing Team Suomi. Seuraavana on sitten Latvian kuljettaja Damiris Filimonovs, taukopelissin miehiä. Sitten 21 numerolla Nella Änkiläinen, tyttöväri ja lajiin Varkauden junioriakatemian kasvattaja. Otto Raak vuorossa nyt, Varkaus Racing Team. Sitten on Virosta saapunut Silvar Avi. Ja myöskin Virosta seuraava kaveri on Frido Wing Viidas. Ja seitsemäntenä kuljettajana junioreista paikalla on niin ikään Virosta Carlos Saabas. Sitten siirrytään 500-siin. Ja siellä on ensimmäisenä vuorossa Jaunipa ykkös,
tiimi Tauko Pilsista ja Ernest Matthew Sonoks oli siinä. Ja Aleksei Pilats näin. Ja sitten seuraavana on Virosta joukkue 360 Motorsportti. Siellä numerolla 4 Kert Heinvee. Ja vitosella Adam Seermaa. Ja heillä on myöskin varamies mukana Oskar Kelt. Sitten tulee vuoroon Haapajärven kotijoukkue Kojootit ja sieltä 16 Antti Vuolas. Ja numerolla 17 veljensä Niilo. Ja siskonsa Liisa johtaa joukkoja. Sitten on Auseklis joukkue Riikasta Latviasta ja 13 on Richard Ansi Viesulis. Ja siellä vahvistuksena ajaa kotimaan miehiä meiltä Timi Salonen. Seuraavana on sitten Varkaus Racing Team Ankkurit joukkueella numerolla 1 Jesse Mustonen. Ja kakkosella Nikke Niklas Säyriö. Ja viimeisenä joukkona esittelyyn Daagopilsin kakkosjoukkue Jauniba Kakkonen. Ja siellä 19 numerolla Artjoms Juhno. Ja numerolla 20 Maris Strelkovs. Kilpailun johtaja Jukka Parkkila heiluttaa siellä keulilta kättä. Ja nyt seuraa hieman puutarhahoitoa, eli perinteistä starttipaikkojen tutkintaa. Ja hetki menee, kun kuljettajat palaa takaisin varikolle. Ja käsittääkseni kisa lähtee 125 erillä liikkeellä. Palaamme ääneen, kun kuljettajat ovat tulossa viivalle. Ja näin olemme pikkuhiljaa valmiita kisan aloitukseen ja junioreitten erä numero 1 tulee viivalle ja ensimmäisenä paikalle kaartaa Damiris Filimonovs Latviasta sinisellä kypärähupulla. Punaiselle odotellaan Jani Änkiläistä Varkaus Racing Teamista ja sieltähän Jani taitaa jo tullakin ja iso siskonsa Nella asettuu valkoisella Damirsin oikealle puolelle. Ja nelikon täydentää Otto Raak, vanha EM-menestyjä, ilmoittelee siinä jotain vielä varikolle päin Ritsoille mennessään. Ja myöskin juniorit touhua tätä puutarhahoitoa perinteisesti katsoo vähän hyvää starttipaikkaa ja pitoa takarenkaalle niin, että viivalta irrotaan niin kuin se kuuluisa hauki rannasta ja joskus kuuluttaja nappi housusta, mutta siihen ei nyt palata. Ja aivan näillä hetkellä kisa on käynnissä ja valitettavasti Jalila taitaa sammua ajokki viivalle ja harmillinen keskeytys tästä ja Otto Raak tulee keulassa eka kierrosta ja vakuuttavalla tyylillään. Nella seuraa toisena ja Damir siinä kyttää ohituspaikkaa sisältä ja lähestyykin jo uhkaavasti. Tässä taitaa tulla todellista kilpailua ja näin Damir tekee niin sanotun peliliikkeen ja siirtyy kakkoseksi sisältä ja Nella aloittaa vimmatun takaa jo. Mutta hetkessä ero kasvaa jo sen verran, että ei taida enää kiinni saada. Ja Otto vie tämän erään todella vakuuttavasti. Noin. Ja Filimonovs kuittaa kakkosen ja Nellalle siitä piste. Janille harmittava keskeytys teknisiin ja murheisiin.
viivalle, mutta hyvän tuulisena vilkutellaan siinä yleisölle ja otetaan tilanne huumorin kannalta. Moottoriurheilussa sattuu ja tapahtuu ja nämä tekniset murheet, valitettavasti tai onneksi, kenen silmin niitä milloinkin katsoo, kuuluu lajiin. Ja kunto kohoaa Speedwayssä myös näin helteissä, kun noissa kamppeissa työntelee pyörää, niin tietää touhunneensa. Ja onneksi sieltä isä Änkiläinen saapuu paikalle auttamaan kuljettajaa. Noin. Saadaan ajokki siitä varikolle. Oletettavasti siinä käydään nyt sitten vähän keskustelua, että mitä kävi ja tuleeko toimenpiteitä mekaanikko-osastolle. Ja vähän vaikuttaa siltä, että kisa jatkuu juniorien toisella erällä. Ja jos näin on, niin hetki pitää paussia, koska Jani tulee ajamaan myöskin siinä. Ja säännöissä on pieni pakollinen paussi kahdelle peräkkäiselle erälle. Katsotaan, mitä tapahtuu. No niin, kisa jatkuu. Ja näyttääkin siltä, että kyllä junioreilla jatketaan ja numerolla 55. Tuleeko uusinta? Ei tule. Aivan. No niin, erä kaksi. Punaisella Silva Ravi, sinisellä Frido Wing Viidas ja valkoisella Virosta Carlos Saabas ja keltaiselle äsken lähdössä epäonninen Jani Änkiläinen. Katsotaanpa nyt, jos Janilla onnistuu startti paremmin. Suteena sinne perään. Joukkoa lähtee viemään Silva Ravi Virosta, jonka vauhti näyttääkin olevan ihan mallikasta. Sininen kypärän kuljettaja Viidas ahdistaa totisesti ja näyttää suoralla maartamaisia otteita ajoasennossa. Hienosti laskee nuoret miehet tulemaan. Saapas pitää vankasti kolmospaikkaa ja Janilla näyttää olevan pieniä haasteita pysyä vauhdissa, mutta sinnikkäästi sieltä tullaan ja kolme kierrosta täyttyy ja Silva Ravi vie tämän ja Viidas on toinen, Saapas kolmas ja Janille nolla pistettä tästä, mutta se on aina parempi kuin tekniset murheet, joten parempaan päin. Vakuuttavaa oli Viron poikien meno. No niin, sitten pitäisi tulla 500 kolmen enää verran, mikäli rata kestää ja sallii ajamisen. Näin ymmärtääkseni lähdetään tavoittelemaan. Ja ensimmäiseen erään tulee Jaunipan ykkösjoukkue Daugavpilsistä ja 360 Motorsport Virosta. Ja punaisella lähtee Ernest Matthew Sonox, joka ennakkotietojen mukaan menee kyllä kovaa.
sinisellä on hänen joukkuetoverinsa Aleksei Pilats. Keltainen ja valkoinen kuljettaja ovat Adam Seermaa ja Gert Heinvee. Ja jos vanhat merkit paikkansa pitää, niin tässä pari ajossa sininen ja punainen tietysti lähtee porteilta 1 ja 3, ja he saa keskenään päättää, kumpi lähtee kummalta. Ja keltainen ja valkoinen lähtee sitten 2. ja 4. ja niin ikään saavat keskenään valita kummin päin vaan. Nyt näyttää, että pojat menee siihen sopuisasti, eli punainen, valkoinen, sininen, keltainen järjestykseen. Ja Matjusson oksin pyyntä viimeistä säätöä ja takarenkaan kiristystä, ja näin on Ernest valmis tuimaan taistoon. Järjestäjä siinä houkuttelee tai komentaa ihan miten päin vaan haluaa ajatella poikia lähemmäksi riitsaa. Ja tämä herra hommana on katsoa, että kaikki ovat suurin piirtein saman matkan päässä noista riitsoista ja tarpeeksi lähellä. Ja kun se on saavutettu, niin tuomarille lähtee merkki, että porukat on valmiina. Suusta ottaa vakuuttavan johtopaikan ja saa Pilatsin siihen taakseen. Ja näin Jaunipa ykkönen näyttää kyllä välittömästi kaapin paikan Eestin joukkueelle. Tässä ei näytä kahta palaa olevan. Pojat tulee vimmatus. Viisatasissahan erä kestää 4 kierrosta, joten tätä herkkua mennään kierros pitempään kuin junioreilla. Ja jos tässä nyt ei mitään kummoisia käy, niin järjestys säilyy kyllä maaliin asti. Näin! Kaukopelssin Jaunipa ykkösjoukkue nappaa sitä vakuuttavan 5-1 voiton. Ja jatkavat niin sanotusti puhtaalla pelillä. Seuraavaan erään tulee kotijoukkue Haapajärven Kojootit, ja Vuolaksen veljekset saa vastaansa siitä Riigasta Auseklix-joukkueen Rikards Ansi Viesuliksen sekä heille vahvistukseksi hankitun Timi Salosen, joka on tuolta eteläisemmästä Suomesta, mutta tullut jeesaamaan riikalaisia. Ja Antti ja Niilo starttaa sinisellä ja punaisella, joten niillä väreillä voi seurata kotijoukkueen otteita tässä erässä. Ja Niilo näyttäisi jo radalla olevankin veljeksistä, mutta Anttia vähän uupuu. En nyt saa silmiini tuolta varikolta, onko jotain teknisiä ongelmia vai kun mies kenties tulossa. Syytä olisi tietysti joutua, sillä kuten tiedämme, Speedwayssa on 2 minuutin aikaraja, ja kun tuomari sytyttää valon sen merkiksi, on 2 minuuttia aikaa saapua ritsoille, ja mikäli siitä jää, niin sitten on erästä ulkona, mutta sieltäpä sitä jo tultiinkin. Elikkä ei hätiä mitiä. Tässä on
kotijoukkueen veljeksille kyllä hieno paikka katsoa, miten on tuota vauhti kestää riikalaisten kyytissä. Vähän kansainvälistä mittaria omalle tekemiselle. Mielenkiintoista nähdä, miten käy. Pojilla on kyllä kotikenttä etuissa. He tuntee tämän radan varmasti paremmin kuin kukaan tänä päivänä tästä porukasta. Ja Antti siellä näyttäisi siirtyvän johtoon, jos sai hyvän startin ja kaartaa ensimmäisenä toiseen päähän. Riikalaiset onnistuvat kuitenkin halakaisemaan poikien pari ajoa ja Niilo koittaa vimmatusti löytää tuolta ohituspaikkaa 4-2, ettei menisi 3-3 tämä erä. Hyvin pudottelee riikapojatkin menemään. Kehitystä on tapahtunut huimasti. Pitää olla kyllä nyt huolellinen siinä valkoisella kypärällä, vaan kaveri tulee kyllä sen verran ilolla. Mutta näin, kotijoukkueen riemuksi Antti nappaa siitä kolmosen ja tämä erä menee pisteiden suhteen erittäinkin sopuisasti 3-3. Ihan kelpo avaus kotijoukkueelle. Ansvie Sulis ahdisteli kyllä totisesti ja myöskin Salonen ajoi ihan topakasti kyllä, että ihan kelpo kyytiä. Ja kolmanteen erään odotellaan sitten Varkaus Racing Teamin Jesse Mustonen punaisella ja Nikke Säyriö sinisellä saa vastaansa Daugavpilsin ja Unipa kakkosjoukkueen, jossa Artjom Sjuhno ja Maris Strelkovs tulevat ahdistamaan poikea. Startti kuuluu asiaan, siinä katsotaan, että kytki on kohillaan ja jos ei, niin sitten säijetään. Ja vielä näköjään jotain muutakin, siellä Appe rukkailee Jessen takaa renkaan kimpussa, luultavasti kiristää vielä varmuuden vuoksi startin jälkeen, että kaikki on kiinni. Mikäs siinä isoveli huolehties? Kelpaa lasketella menemään. No niin. Sitten aletaan olla pikkuhiljaa taas valmiina tähän puutarhaosastoon, eli kuovitaan lähtöpaikat mieleiseksi ja sen jälkeen erää siitä käyntiin. Ja Jesse valitsee sieltä sisälinjan sisärattapaikan ja Nikke lähtee säästämään tuosta kolmoselta. Punaiset liput ja erä keskeytetään ja näyttää ainakin nyt äkkiseltään, että ei ehkä mitään kovin vakavia käynyt. Harmittaa tietysti ja
henkisiä vammoja voi hetkeksi siitä tulla, mutta nikke näyttää olevan ok. Toivottavasti kalusto kesti myöskin rytinän. Nikke oli vastaavassa tilanteessa myöskin Latvian mestaruuskilpailussa jokunen viikko sitten, jossa muistaakseni Sprogis oli kohtalotoveri siinä kahinassa ja molemmat päättyi siellä sitten ilma-aitoihin. Nikke ei siitä onneksi siipeensä saanut sen kummemmin, eikä näyttää, että ihan ok on nytkin. Palataanpa ääneen hetken kuluttua, kun kaverit on valmiina uusintaan. Näin aletaan olla pikkuhiljaa valmiina uusintaan ja niin kuin vähän uumoiltiin, niin väri valkoinen, eli Jaunipa kakkosjoukkueen Artjoms Juhuno hylättiin tuosta kolarista sen aiheuttajana ja näin eräliikkeelle sitten kolmen kuskin voimi. Näin ollen Daugavpilsin kakkosjoukkueen ainut kuski on värillä keltainen Maris Strelkovs. Ja Varkaus jatkaa tietysti Jesse et Niklas duolla. Sitten vaan katsotaan, saako Jesse jälleen niin sanotun haukistartin ja pystyykö Niklas jeesaamaan yhtä hienosti kuin äskeisen takasuoran manoverilla, joka oli kerta kaikkiaan se hieno liikku. Siitä kaverit riitsoille ja kohta mennään. Kyllä, kun sen osaa, niin sen osaa toisenkin kerran ja Jesse tuo siellä joukkoa, mutta nyt Nikke pääsi paremmin peesaamaan ja pudottaa siinä kyllä vakuuttavaa pari ajoa. Tässähän on jujuna se, että parina levittäytyy tarpeeksi leveäksi tuohon radalle, niin sieltä on hankala ohi tulla. Strelkovs kovasti ahdistaa Nikkeä, mutta nyt pikkasen leveä ajolinja joutuu tuonne suihkuun. Pojat saa vähän rakoa lisää. Viimeistä kierrosta viedään ja Jesse vie joukkoa vakuuttavasti. Ja Niklas säästää kyllä hienosti ja näillä näkymin Varkaudelle on tulossa 5-1. Ja näin myös käy. Ja käykö niin? Jaa, ei tainnut kalustoon sentään tulla mitään. Strelkovs heittää vaan vähän pyyhettä kehää ja ottaa viimeisen pään kohtalaisesti varmistellen. Ja seuraavaksi on lanaustauko. Ja hetken kuluttua kerron pikkasen päivän kuljettajista ja heidän tämän kesän ajetuista kisoista ja menestymisistään. So next one is the track preparation period. After a short while I will catch up with the rider facts of this season. So I'll be back in a minute. No niin, jatketaan hieman ajan esittelyillä kauden ajettujen kilpailujen tulosten valossa. Aloitetaan näistä paikalla olevista junioreista, eli tämän päivän numerolla 1 ajava Jani Ankiläinen oli Latvian avauskierroksella heinäkuun 4. päivä 7. ja Damirs Filinovos samassa Monovs samassa kisassa 9. ja Nella hienosti 4. Raakin Otto oli siellä kolmantena ja
Silvar Avi toisena ja Freekovin viides voitti sen kierroksen. Ja niin kuin äsken nähtiin, niin kyllä vakuuttava vauhti ja nämä mitalikaverit veti täälläkin. Carlos Saabas, joka on tällä hetkellä myöskin kisassa mukana, täällä ei Latvian kierroksella mukana ollut, joten hänen pistetilinsä tässä sarjassa aukeaa täällä. Ja 125 luokka on niin sanottu Youth Cup Baltic Speedway lisä ja siinä ajetaan myöskin 5 kierrosta, mikäli Viron Tallinnan kisa toteutuu tämän hetken tiedossa. Minulla on siinä kysymysmerkki päivämäärän kohdalla. Toivotaan, että homma siellä saadaan pakettia sielläkin kisat ajettua, mutta 4 nyt ainakin on tällä hetkellä, eli samat kuin noilla isommillakin pyörillä. 500 kuskeista, jos lähdetään täältä ajotaulukon yläpäästä liikkeelle, niin Ernest Matthiusonoks on kisannut ainakin Latvian mestaruuskisassa, sijoittu siellä 9. Mutta on osoittanut kyllä vakuuttavaa vauhtia. Hän oli nimetty Daugavpilsin Lokomotiv-joukkueeseen, joka ajaa Puolan ykkösdivisioonassa, joka nimestään huolimatta on kiveen kova ammattilaissarja. Niin sanotusta divarimeiningistä ei siellä ole tietoakaan, vaan siellä mennään kyllä isoa kovaa sielläkin, ja kovia kuskeja on siinä mukana. Mutta jostain syystä mies ei siellä sitten kuitenkaan ajanut, en tiedä, mutta onneksi tuli tänne, ja kuten äsken näimme, niin kyllä lähtee niin sanotusti ratamaittaa ja vehkeet pakenee. Sitten joukkuetaverinsa Alex Pilac oli Latvian mestaruuskisassa 13. Hänen taustoistaan muuten en ajamisistaan tietoja löytänyt, mutta mukavasti näytti homma sujuva. Sitten Viron poikien Heinme Seermaa Kelt ajoista en myöskään juuri tietoja löytänyt, mutta ei se mitään, pääasia, että pojat on täällä mukana. Sitten kotijoukkojen Kojotit viikko sitten ajatussa SM-kisassa. Antti Vuolas oli siellä hienosti 5. Ja voisinpa sanoa näin paikalla olleena jopa pienoisen epäonnen saattelemana finaalipaikkakin. Eli sijoitus 4 joukossa ei siellä kyllä todellakaan kaukana ollut. Pikkusen epäonnea oli siinä mukana, mutta hienosti Antti siellä pudotteli menemään. Veljensä Niilo oli samassa kisassa 9. Eli ihan tolkkua menestystä sielläkin. Sitten Riikan pojat Richards Ans Visulis oli Latvian mestaruuskisoissa 10. Ja hänen joukkuetoverinsa Timi Salonen kotimaisissa mestaruuskisoissa viikko sitten siis hienosti pronssilla, joten todella hyvä vahvistus on Ausekliksen porukka saanut tähän kisaan. Sitten ankkureista Jesse oli SM2, kävi tiukan taiston mestari Tero Aarnion kanssa, mutta ei tällä kertaa voinut mitään. Tosin pääsi nyt kuittaamaan torstaina Kuusankosken SM-liigakisassa. Voitti Teron ainakin kertaalle, eli vähän tuli uusia pottuja takaisinpäin siinä. Ja Niklas Säyriö oli SM-kisan 6, joten ihan hyvän tasoinen ankkurimenestys sielläkin. Sitten Jaunipa 2. Artjoms Juhuno oli Latvian mestaruuskisan 15 ja joukkuetoverissa Strelkovs 14. Nämä sijoitukset ei tunnu äkkiseltään kovin kummoisilta, mutta pitää muistaa, että ne kisat oli myöskin avoimet ja siellä oli kuskeja Venäjältä, Ruotsista ja Ukrainasta, eikä mitä sattuu kuskeja ollutkaan, vaan Linus Sundströmiä ja Kudryashovia Venäjältä ja Marko Levisyn Ukrainasta muun muassa ja tietysti Lokomotiivi ykköskalustoa, joten kovinkin kovatasoisesta kisasta oli siinä kysymys. Ja Nikke ja Jesse ajoi myöskin tuon Latvian kisan, kun se oli avoin mestaruuskisan, ja siellä ei ihan menestystä siihen malliin tullut, kun ehkä toivottiin. Jessellä oli teknisiä ongelmia 11 ja Nikke 12, ja tosiaan oli osallisena siinä
vähän kolarissakin ja vei vähän terää siitä pois. Ja heinäkuussa Daugavpilsissä ensimmäisen kierroksen matsissa 500-sissa voiton vei silloin Daugavpilsin Jaunipa joukkue, mutta niistä kuskista kumpikaan ei ole tänään täällä. VRT oli siellä toinen ja pojat siis täällä mukana. Ja Jaunipa kakkonen oli siellä kolmas ja Auseklis neljäs. Ja silloin siellä ajoi semmoinen yhteis, Latvia-Suomi yhteisjoukkue, jossa oli Aleksis Pilats ja Teemu Keinänen oli sitten seuraava. Ja Pironpojat 360 Motorsportti sitten peräänpitäjänä. Mutta se tämän päivän kuskeista nyt siirrytään jo sitten seuraavaan erään ja kilvan ajo. Ja kyseessä on 125 erä numero 3, jossa Damirs Filimonovs lähtee punaisella ja Piereltä sinisellä Nella Änkeläinen ja Otto Raak tulee valkoiselle ja Silvaravi keltaiselle. Siinä viime kierroksen menestyjä myöskin viivalla. Katsotaanpa nyt, miten Silvar ja Otto mittelevät toistensa paremmuuden tässä erässä. Pikkuhiljaa on valmista ja siitä liikkeelle ja näyttää, että Otto sai parhaamman startin ja syöksyy takasuoralle ensimmäisenä ja Otolle tyypillisessä hartiakyyryssä pudottaa tulemaan. Ja kyllä Otto vie, Otto komennossa menee tämä erä, että helisee. Silvar on siellä vaani seuraavana, mutta eroa on päässyt venähtämään jo kohtuullisen paljon. Jos tässä ei viimeistä käy, niin Otto tämän vie. Ja näin viimeiselle kierrokselle ja Otto syöksyy sieltä viimeiseen päähän. Ja näin. Ja kuten Oton kehonkielestä huomasitte, niin erävoitto kyllä maistui. Otto tiesi aivan varmasti, kuka sitä viereltä lähti. Ja päänahka näyttää olevan makeanlainen. Silvar Aville siis 2 pistettä. Ja Damirs Filimonovs sai viimeisen pisteen ja Nella jäi tällä kertaa nollille. Ei se mitään. 24,3. No niin. Sieltä neloserän kuskit saapuvat. Ja punaisella paikalle ilmestyi Frido Wing Vidas numerolla 55, eli edellisen kierroksen voittaja, joten luvassa on taas vauhtia. Sinisellä viereen asettuu maanmiehensä Carlos, tai maanpoikansa, pitäisikö sanoa Carlos Saabas, ja keltaisella Jani Änkiläinen ja kuten vähän jo lupailin, keltaisella Damirs Filimonovs. Viidas sai hyvän startin, mutta saa seuraa keltaisesta kuljettajasta, joka on Damirs Filimonovs. Mutta kyllä Viidas taitaa homman hoitaa. Kovin on maanantamaisia elkeitä tässä suoraan ajossa. Viidasilla tulee kerrassaan tyylikkästi puottaa poika sieltä tulemaan. Thank you.
kasvaa ja viimeinen kierros on käynnissä. Näin taittaa viidas sieltä. 3 pistettä hämöttää. Noin. Fili Monolts on toinen ja Jani Änkiläinen nappaa pisteen siitä pois kuleksimasta ja jättää Viron Carlos Saapaksen pisteitä. Viidaksella taisi mennä kierroslaskut sekaisin, kun oli vielä purukierroksella tulossa täyttä häkää. Tai ei se mitään. Ja Patrick Dudek-maisesti on valittu eturenkaaseen vihreät pinnat. Ja siitä 500 jälleen lootaan ja erää 4. Siinä Jaunipa ykkösjoukkue Dagobisista saa vastaansa Jaunipa kakkosen. Elikkä tämä menee nyt Dagobisin poikien keskinäiseksi otatukseksi. Ja mikäpä se siinä? Ernest Matthews Onox on valkoisella ja Alex Pilats keltaisella ykkösjoukkueesta. Matthews Onox on siellä valinnut jo kakkoskeiti itselleen. Viereen rullaa Maris Sterelkovs sinisellä. Näin ollen sisälle parkkeeraa sitten Artjom Sjuhno, joka äsken hylättiin tuosta kolarista, mutta näköjään mies on kunnossa, hyvä näin, ja ajokkikin rullaa ihan mukavasti, joten kaikki hyvin. Ja minuutti aikaa saapua viivalle, mutta siinä ei ongelmaa ole Aleksei Pilatsille, ja näin mies on lähtö ruudussa ja kello pysähtyy. Mitä pitemmälle kisa etenee, sitä enemmän näitä puutarhahommia on, ja tuosta on syytä aina kaivaa ja tampata takarenkaalle pitävä lähtö alusta niin, että kun hevosvoi isketään tuonne kenttään välityksen avulla, niin siitä sitten teho siirtyy sitten rataan. Jahas, siellä on aavistuksen liian innokas kuvaaja paikalla. Lähtö hieman viivästyy, mutta nyt kaikki näyttää olevan jo valmista. Ainakin melkein. Ja näin. Edelleen on jotain hämminkiä, ja kyllä nyt taitaa kuitenkin olla niin, että tämä kuvaaja jäi vieläkin liian lähelle. Tuomari ei tätä hyväksynyt. Tämä on ihan katsojien turvallisuuden kannalta erittäin tärkeä veto, sillä liian lähellä ei kannata oleilla. Jos tuolla radalla jotain tapahtuu, niin tuo ajokki tulee tuosta aidasta yli, että heilahtaa. Ja sitä ei sylinsä kukaan ihan huvikseen ota. Siinä vain käy, että Jaunipa kakkosen. Kaverit onnistuu halkaisemaan ykkösjoukkueen hampurilaisen. Näin. Mutta ykkösjoukkueen komennossa 4-2 asetelmissa tullaan. Pientä tilannetta siinä etusuoralla, ja kuten äsken vähän lupailin tämän Matthews Onoxin vauhtia, niin kuin huomaatte, niin kyllähän sitä piisaa, mies tulee karmealla kaulalla, ei paljon joukkuetoveria odottele. Ja Aleksei Pilats
joukkue Artjom Sjunoa. Ajakseen joukkueelle 5-1. Mutta kyllä siinä näin kävi, että Juhno paikkansa piti ja piste näin Dagobissi ykkösjoukkueelle Jaunipa ykköselle 4-2. Erä 4 maalissa, 3 pistettä, Team Jaunipa 1, 3 pistettä, 3 points, Vaakoinen vaihteen näistä Magnusolaks, 2 pistettä, Punainen, 2 points, Red, Jaunipa, Team Jaunipa 2, Hattium Juhno, Team Jaunipa 1. Ja erä 5, Haapajärvi vastaan Viro, Vuolaksen veljekset erään keltaisella ja valkoisella värillä. Minulla nuo veljekset menevät aina sekaisin. Toinen on toinen ja toinen on toinen. Ja myöskin toinen on toista hieman vanhempi, niin kuin varikolla kuulin tähän asti, olin luullut heitä kaksosiksi. Ei pitäisi luulla. Ja Viron pojista punaisella Gert Heime ja sinisellä Adam Serma. Vielä viimeiset valmistelut Antilla ja näin. Hänkin on valmis totiseen otatukseen. Ja erä liikkeelle. Ja Haapajärven poikien komennossa mennään. Keltainen, valkoinen, valkoinen, keltainen johdossa tullaan. Ja hienosti pari ajoa pojat vetää. Antti vie joukkoja, Niilo säästää siinä hetken matkan päässä. Näin pari ajoa parhaimmillaan mallikkaasti. Mikä se on pojilla päästellessä kotirata ja kaikki. Homma luonnistuu. Makean 5-1. Ja näin myös käy. Kotiyleisön riemuksi. Veljekset hoiti siitä maksimipisteet kotiin. Maalissa 3 points, Viron poikien pisteen ajoi sinisellä Adam Serma. Ja erä 6. Siinä vastassa on ankkureita Auseklis Riikasta. Ankkurit tällä kertaa valkoisella keltaisella värillä. Jesse siinä saapuu jo ritsoille valkoisella ja ottaa kakkos starttipaikan. Ja näin ollen Niklas asettuu sitten ulkoradalle. Auseklissis joukkueesta Timi Salonen sinisellä kolmoslähtöpaikalla ja sisältä starttaa Rikards Ans Viesulis.
niin siitä nappaa kun nappaakin startin punaisella. Ausekliksin mies Jesse seuraa vimmatusti valkoisella. Saa seurakseen takaajoon keltaisella Nikke Säyriön. Mutta Ans Piesulis vie joukkoa. Ja näyttää, että Jesse joutuu tässä paattamaan nyt täyden päivätyön, mikäli aikoo ohi tulla, mutta kyllä nyt on totista yritystä ilmassa ja leikkaisiko Jesse sisälle jo, nyt ei tule vielä, mutta nyt taitaa jo mennä ja näin myös käy ja nyt voisi kuvitella, että sieltä vauhti vielä riittäisi. Mutta ei, kyllä Ans Piesulis hyvin pitää ja peittää tuota kohtopaikkaansa. Ja näin tullaan maaliin. Pisteet 3-3. Esselle siis kakkonen, Nikke Säyriö yhden pisteen suorituksella. Okay, it's time for the track preparations again, and as I promised the international viewers, I'll try to catch up something also in English, and this is time to redeem the promises. So, let's talk about the Baltic Speedway League as a general bit. I did some surfing and browsing this week and found the description of the league like this. BSL is the development of speedway on Baltic region. Training of high-level riders for national teams and professional clubs. So, in practice, this means that this is mainly for the new starting riders, and this is offering them the possibilities to race and practice and learn, and also, more importantly, to give the display of what they can do and possibly be hired to higher legal racing then. Especially well this has happened in Latvia and Daugavpils team, where this locomotive team is racing in Poland, as I told you, and this Baltic Speedway League has offered the so-called farm league racing for them, and it's playing really, really important role in there. Races are made by three rider team, and as we can see today, a team can also participate by two riders without the reserve rider. And the idea is to be as open as possible and borrow the riders here and there. And the main thing is that the races are held and everybody can ride. And if we think about the countries participating in the BSL, it was especially mentioned by Andres Lebedev's last time when Sakari Häyrinen interviewed him in Daugavpils, and Lebedev was hoping that this and together with the locomotive top flight team will finally offer them the possibility to build up the Latvian national team, and that's quite something. In Finland the situation is a bit similar. We have domestic championships league with a few rounds every summer and not so many of individual races to do, so this is offering very, very much needed more racing opportunities to riders who's willing to participate. And as we can see, there's two teams from Finland, one from here from Haapajärvi and Varkaus racing team, who will host the race tomorrow. Estonia don't have own league, there's not enough riders yet, and so this is the only league they can participate pretty much, and which is also having the meetings in their soils, so no need to say this is very warmly welcoming there. And Russian teams are also part of this, but unfortunately due to the COVID-19 restrictions in traveling, they can't participate the racing this year, but let's hope they'll be back next year when the racing is
on again. And together with this 500cc stuff, this junior cup is also raced, and with the 125cc bikes. These bikes are quite new in sport. Previously there was only 80cc bike for juniors, and then they had to move the 500 directly, and the transition is pretty hard and rough and sometimes. So this 125 and 250, they are offering very, very good options to race before going to the big bikes. And as we all know, every sport is built from the juniors, so this kind of racing opportunities to kids is very, very important. All right, that's about it in nutshell about the Baltic Speedway League and the idea behind it. And very soon we'll be back in racing again. And seems that juniors are there ready to come to tapes. And blue is Otto Raak from Varkaus. So blue and white, the last round winner and third one, so it's going to be hard, and Otto is trying for sure to take the 3 points ahead of Vidas. Let's see how it will go. It seems that Otto made the best start and is escaping from Vidas, coming hard to the turn and leading the race. Very, very impressive riding from Otto, and also his style is quite unique. Long track. Style of racing on the straights. Nella is about to open her points for today. And yes, Otto made it. He won the last round winner Vidas, and Nella's first point for the day when she was third. Ja takaisin kotimaan Härmä-osastoon kielivalinnassa. Satakaksivitosten erä numero 6. Ja jälleen erässä ajaa äskeisen erään yksi kuljettaja, ja se on tällä kertaa Vidas, ja pientä taukoa myös tähän väliin. Vettä kuskille ja polttoainetta pyörään. Ja näyttää myöskin, että Otto tulee heti uudestaan. Ja aivan pian sieltä pitäisi kuljettaja radalle ilmestyä. Kilpailujohtaja elehtii vähän siihen tyyliin, että kohta mennään, ja aivan oikein sieltä vihellys kuuluikin. Ja näin, kuskit laatikkoon. Ja sisäradalle punaisella värillä tulee asettumaan Otto Raak. Viereensä sinisellä hän saa Silver Avin, joten jälleen on hyvä kaksintaistelu tulossa. Ja nyt mukana on myöskin keltaisilla sitten Freedowing Vidas. Eli viime kierroksen mitalikolmikko otattaa nyt keskenään tässä, ja siihen valkoisella vielä soppaa tulee hämmentämään Latvian Damirs Filimonovs, joten
ehkäpä tässä on lähdössä tämän päivän kovin alkuerä junioreista liikkeelle. Ja nyt on mukava nähdä, miten Otto pudottelee menemään tässä porukassa. No niin, kaikki alkaa olla valmista ja kohta mennään. Ja nyt käy epäonnea autolle, jotain käy tuossa startissa laitteessa, anteeksi, pyörään tulee jotain ja mies tulee vallan äkämystyneenä sieltä takasuoraan. Porukkaa vie keltaisella viidas ja Silva Ravi seuraa. Filimonovs on siinä kolmannella paikalla ja Ottoa sapettaa nyt sen verran, että nyt sieltä tullaan kyllä niin paljon kuin vehkeistä lähtee. Otto saavuttaakin Filimonovsia ja sutena syöksyy sinne alle viimeisen kierroksen ensimmäisessä päässä ja ohittaa niin, että heilahtaa, mutta matka loppuu aavistuksen kesken Silva Ravin suhteen ja näin viidas vie erän, Silva Ravi toinen ja Otto kolmas. En aivan tiedä, mitä tuossa startissa mahtoi käydä, mutta harmittava juttu. Olisi ollut todella mukava nähdä, kun pojat otattaa siinä kolmelleen. Ja jälleen sitten 500 siinä. Olisiko se sitten erää 7? Ja kotijoukkueen Kojottien erä ja kyllä sieltä veljekset laatikkoon ovat tulossa ja Antti on tässä punaisella ja Niilo veli sinisellä. Antin kanssa jutellaan tässä vielä myöhemmin tässä lähetyksessä erätauolla, kysellään vähän kuulumisia ja muuta asiaan kuuluvaa urheilukysymystä. Ja tämä on kotimainen otatus, sillä vastaan asettuu Varkaus Racing-tiimin kaksikko Mustonen Säyriä. Ja väreillä siis valkoinen ja keltainen. Puutarha toimi. Kestää aavistuksen pitempään, mitä pitemmälle kisa ehtii, niin sitä tarkemmaksi tuon starttipaikan tekeminen käy. Pojat on sen verran kilpaa jo ajaneet, että he ei suostu mistä sattuu lähtemään, vaan se on syytä katsoa tarkkaan ja nämä pojat sen kyllä osaavat. Nappaa sieltä startin, mutta Säyriö paahtaa takasuoralla ohi ja Jesse jää vaanimaan. Kolmannella paikalla ja nyt onkin mielenkiintoista nähdä, tuleeko Varkauden pojat Antista ohi vai pitääkö kotiradan mies paikkansa keulilla. Kyllä Antti pakottavasti painaa siellä menemään. Nyt ei taida Varkauden miehet tuuri kerellä, jos tällä konstin mennään. Siellä se on menossa ja Antti vie edelleen joukkoa pakottavasti. Ja vahvasti tuoksahtaa kolme pistejako tästä erästä. Ja näin myös käy. Kova päänahka Antille. Viime viikonlopun SM2 jäi taakse, että heilahti
kyllä on kotiradan mies kovassa iskussa. Ja erässä 8 sitten Viron 360 motorsport-joukkue kohtaa Jaunipa kakkosen. Ja Viron miehet tulee erään väreillä punainen ja sininen. Ja sieltä pikkuhiljaa valutaan koestartin kautta ritsoille. Jaunipa kakkonen on osoittanut kyllä ihan vakuuttavaa menoa tänä päivänä, joten kiirettä taitaa Viron pojilla tulla, mutta eipäs hätäillä, katsotaan erään rauhassa ensin. Ja tässä nyt nähdään se lähtöportin valinta, eli siellä Viron pojista sinikypäräinen on ottanut sisäradan ja sehän käy kyllä päinsä, näin punainen menee sitten lähtöpaikalle. 3. Taisi ajautua tuonne takasuoran aitaan ja näin erä keskeytetään. Ja tässä näimme jälleen, että homma ei ole koskaan valmis ennen kuin kaverit on maalissa. Kaikkea voi sattua. Ja ei tietysti toivota näitä tapauksia, mutta näitä aina välillä käy. Ja nyt peukut pystyyn, että sieltä kuski pystyy kisaa jatkamaan. Se on valitettavasti sama mies, joka oli radan pinnassa jo aiemmin tänä päivänä, Artjom Sjuhno. Ja no niin. Ja tässä yksi erikoisuus myöskin Speedwaysta, eli kun erä keskeytyi viimeisellä kierroksella, silloin maaliin tulojärjestys jää voimaan. Ja niin siinä. Ja vaikuttaa siltä, että Artjom Sjuhno otettiin tuonne ambulanssin
joka on tietysti se, että tämä on paikka aloittavalle ja nuorille kuskeille ajaa 500 pyörillä sarjaa. Kilpaaja tarjoaa näin oivan kilpailumahdollisuuden ja harjoittelun ja kehittymisen ja toimii esimerkiksi Latviassa niin sanottuna farmiliigana. Siellä heidän ykkösporukka Lokomotiv ajaa siis Puolan ykkösdivaarissa. Ja näin kenttäkoulutus kertoo, että kisaa päästään jatkamaan. Ja hyvä näin. Siinä keskenään kisaavat Jaunipan ykkösjoukkue punaisella ja sinisellä värillä ja vastaansa asettuu maanmiehet Riigasta. Hans Piesulis ja heidän härmän vahvistus tänä päivänä Timi Salonen. Ja Timi on valinnut siellä kakkospaikan itselleen ja silloin Hans Piesulis menee ulkoon radalle valkoisella ja Jaunipan miehet punaisella sisäradalta Ernest Matthews Sonox, joka on siis kovin kiireinen ollut tänä päivänä radalla ja vakuuttavan näköistä menoa ja saanut kyllä mukavasti tukea joukkuetoveri Pilatsilta. Puutarhahommat on jälleen saatu pakettiin ja lähtöpaikka mieleiseksi ja pojat rullaa siihen ritsan taakse ja hetki vielä ja sitten mennään. Ja kyllä Matthew Sonox on vakuuttava tänään, sieltä johtopaikka irtoaa, mutta vain hetkeksi, sillä Salonen kuittaa hänestä takasuoralla ohi ja Timi on ajamassa kyllä makeaa päänahkaa. Ja Riigalle tällä hetkellä näyttäisi erään menevän 4-2. Komeasti laskee Timi. Tässä näette. Että tämän kesän SM3. Ja mikäpä on katsellessa, komeastihan Timi painaa. Ja niin siinä käy, että Riiga nappaa Timin avustuksella 4-2 voiton Jaunipa ykkösjoukkueesta. Ja tämä on kova. Ja tekee hyvää tälle kilpailulle. Nyt odotellaan hetkinen, kunnes Jouni Brandt, HPR Moottorikerhon sihteeri, saapuu tähän selostuspisteelle. Niin jutellaan hetki hänen kanssaan samalla, kun rataa kunnostetaan. No niin, hyvät katselijat, nyt tähän selostuspisteelle on saapunut Haapajärven moottorikerhon sihteeri Jouni Brandt. Tervetuloa lähetykseen. Kiitoksia. Tässä muutama sananen on tarkoitus jutustella ja tuossa vähän koitin surfailla, että kuinka vanha tämä kerho on ja löysin vain tiedon, että ry on rekisteröity 2017. Se toki voi pitää paikkansa, mutta ihan en usko niin nuoreksi tätä kerhoa, kun ratakin on ollut jo jonkun aikaa, mutta Jouni varmaan osaa kertoa. Joo, se varmaan Y-tunnus on haettu sillä päivämäärällä, mutta kerhoa on perustettu 1957 jo. Ja se on varmaan
Ja onkin alkanut tuota muutamista puuhamiehistä, että nuorille pitää saada tekemistä ja maarata hommia ja siitä se on lähtenyt tuota kehittymään. Ja varmaan moni muistaa Haaperven monet maaratakisat ja juhannukset. Joo, kyllä. Haapajärven juhannusmaaratakisat, ne on legenda, johon allekirjoittanut ei valitettavasti koskaan kerinyt mukaan. Se on vähän harmitellut. Niistä on todella mukavia juttuja ja tykätty tapahtumia. Yleisöä oli paljon. No, sitten tähän päivään. Mitä kerholle ja erityisesti sen Speedway-toiminnalle kuuluu tänä päivänä? No, Speedway-toimintahan on, jos katsoo tuota SM-liigaa ja ja nyt viimeistä SM-kisaa, niin tuota Haaperin moottorikerholta oli runsaslukuisin edustus SM:stä, oli 3 kuljettajaa. Ja siinäpä ne on valitettavasti nyt nämä kuljettajat. Että tuota, meillä on pietty niitä koeajopäiviä ja minispeedway-pyöriä on nytkin esillä. Että tuota, on annettu niin kuin kesässäkin montakin, 3 mahdollisuutta että kokeilla sitä speedwaytä. Että tuota, sehän on semmoinen juttu, että jos näistä kavereista, näistä 3 lopettaa joku, niin se on aina sitten, se on sitten menetys meille ja niitä uusia pitäisi saada. Että se on hyvin, kun se on yhdessä kourassa, niin kuskit. Aivan, ymmärrän. Ja juniorityötä on pakko tehdä ja tarjota näitä kokeilumahdollisuuksia. Muutenhan ei uusia kuljettajia kerrankaan voi lajiin tulla ja se on kyllä arvokasta, työtä. Että täytyy nostaa tuonne Varkauteen päin hattua. Niin heidän junioritoiminnasta. Heidän junioritoiminnalleen. Joo, se on kyllä ihan esimerkillistä. Ja jos jatketaan vielä kerhohommia, niin itsekin olen tässä käynyt useampana kesänä katsomassa kisat ja joskus jopa pyöränkin kanssa hoiperellut tuossa radalla. Ja yllättävän paljon on aina samoja naamoja järjestelyssä pyörinyt. Tiedän, että sinnikkyyttä riittää ja porukka ei välttämättä kovin suuri ole aktiivitoimijoita, joilla tämä kisa tehdään. Kuinka isolla porukalla tällä hetkellä pyöritään? No, ennen kilpailua niin se voi olla 2 kourassa. Välillä on 1 kouran väkiä ja sitten on vähän enempikin. Mutta sitten eihän tämä kisa ei pyörähä, jos ei ole joka paikassa hyvät ihmiset tekemässä tätä hommaa. Minä tässä ynnäsin, niin tämä on jotakin 36 ihmistä tarvitaan tämän pyöräyttämiseen, kun laskee kaikki makkaramyyjät, lippumiehet ja mitä tornissa on väkiä ja näin. Ja täälläkin justiin lanaa miehiä ja kastelee ja jyrää rataa, että tätä pitää olla tätä kalustoa, mutta vaikka se on sanotaan alle 40 se henkimäärä, mutta kun tämä toimii hyvin, niin tällä pärjätään. Joo, se on myöskin tärkeää, että silloin kun on porukkaa mukana, joka tietää mitä tekee ja sen oman osasensa, niin kaikki neuvominen ja holhoaminen jää pois ja silloin se on varsin tehokasta se tekeminen. Kyllä, jokaisella on oma semmoinen toimialue, eikä toinen kysele sitä, että ootko tehnyt sen ja ootko tehnyt tätä. Että se on, että luotetaan toisesta. Jos ei kuulu mitään, niin se hyvin menee. Joo, se on hienoa. Näin kuuluu toimiakin. No, vielä palataan muutaman viikon takaisin matsiin. Täällä oli SM-liigan ottelu, jonka kotijoukkue Kojootit voitti. Se taisi olla mukava. No totta kai se on mukava. Että Kojootit otti niin kuin ensimmäisen kotivoiton. Matti Vuolas sen oikasi mulle, että viime kautena on Kojootit voittanut 1 matsin. Okei. Puhutaan siis ensimmäisestä kotivoitosta. Ensimmäistä kotivoitosta ja onhan se kotiyleisön edessä mahtava voitto ja aika reilustikin tuli se voitto. Että pojat aloivat kaikki hyvästi pinnat tuossa kisassa. Joo, onneksi olkoon vielä näin jälkikäteenkin, se on hieno homma. No sitten pientä puffia. Haapajärven rata, jolla tällä hetkellä olemme, on maailman pohjoisin aktiivinen speedway-rata. Lähimmäksi sitä pääsee Örnsköldsvik Ruotsissa, mutta sekin jää aika lailla alemmaksi. Kanadassa on ratoja, mutta ne ei ole aktiivisia enää minun tietojen mukaan. Ja Vladivostok taitaa olla toisessa suunnassa, mutta sekin huomattavasti etelämmäksi. Oletko ajatellut käyttää tätä maailman pohjoisinta rataa, miten mainonnassa tai muuten hyväksi? No nyt se on mainittu tuolla meidän käsiohjelmassakin lukee, että maailman pohjoisin rata 25 vuotta. Ja sitä pitää vaan muistaa pitää esillä sitä asiaa. Että
Että se on pikkusen niin kuin haastetta oululaisille. Joo, ymmärrän. Se ihan näppärä haaste, että sinne jos tosiaan rata saadaan, niin se himpu vielä siirtyy pohjoisemmaksi. Ja harvassa taitaa olla kuski, jotka on pystynyt ajamaan eteläisimmässä ja pohjoisimmassa. Että eteläisimmät on aika kaukana sitten, jos joku semmoisen haluaa. Mutta tulevaisuus näyttää varmaan hyvältä. Onko meillä lupa odotella ensi kesänä myöskin kisoja tänne? Totta kai. Ja tällekin kesälle oli haettu. Minä hain SM:t kaikki, mutta tämä liiton järjestelmä johonkin kadotti sen minun sähköisen hakemuksen. Mutta eli haetaan näitä SM:iä ainakin. Ja kyllä minä sitä odotan, että meillä on liigajoukkuekin kummassakin liigassa. Tässä Baltic Speedway liigassa ja SM liigassa. No niin, se kuulostaa hyvältä ja tähän on hyvä päättää sieltä, juniorit tulee jo radalle. Suuri kiitos Jouni Brandt haastattelusta ja kaikkia hyvää HPR:n moottorikerholle. Hatun nostan myöskin teille, sinnikästä toimintaa. Mallia saavat ottaa. Kiitoksia. Ollaan nöyränä ja tehdään töitä. Näin, kiitos. No niin. Ja olemme ehtineet jo erään numero 7. Ja siellä punaisella Carlos Saapas, sinisellä Jani Änkiläinen, valkoisella Silvar Avia, keltaisella starttaa Nella Änkiläinen. Toisen komennossa mennään, eli Silvar Avi ehkä odotetustikin vie porukkaa jo tässä vaiheessa ja tulee niin, että ressut lepattaa. Ja niin kuin nähdään, Silvar on valinnut itselle oranssit etupinnat. Enpä hoksaa, onko tässä nyt 500 idolia vai onko Silvar luomassa omaa tyyliä. Nella parantaa otteitaan. Nyt on tulossa 2 pistettä, mikäli tuo sijoitus pitää. Ja viimeisellä kierroksella jo ollaan, joten hyvälle näyttää siellä. Lähimpänä taitaa ahdistaa pikkuveli Jani. Mutta kyllä Nella tämän pitää. Ja siitä 2. Ja Janille 1 piste. Ja Carlos Saapas jää tällä kertaa nollille. Nyt jää sitten nähtäväksi, miten kisa jatkuu, mennäänkö junioreilla edelleen eteenpäin, eli niin sanottuun last chance erään, vai tuleeko tähän väliin nyt 500. Kyllä sieltä 500 sitten radalle tulevat. Näin vähän arvelinkin. Ja erää 10 on, millä jatketaan siinä. Viron 360 Motorsport saa vastaansa Auseklixin Riigasta. Vahvaa on ollut Riigan poikien meno, joten kiirettä Viron kavereille jälleen piisaa. Ja virolaiset erässä väreillä valkoinen ja keltainen ja
Auseklis Riigasta punaisella ja sinisellä. Ja siellä Riigan vahvistus Timi Salonen on valinnut sisäradan sinisellä kypärällä. Ja Hans Viesulis ottaa sitten kolmospaikan. Kärkipaikan saa seurakseen joukkuekaveri Hans Viesuksen. Ja sieltä pojat tulee mallikkaasti pari ajoa. Timi varmistaa, että siinä on oikea pari miehen rinnalla. Ja näin pojat tuovat vahvaa 5-1 Riigalle. Mallikasta on poikien pari ajoja. Mikäpä siinä on päästellessä? Vauhtia piisaa. Lähdetään aivan juuri viimeiselle kierrokselle. Ja kyllä vakuuttavaa on viikon. Auseklis Riigasta 5.360 Motorsport Virosta 1. Ja kisa jatkuu, erää 11. Siinä Jaunipa 1 ja BRT vastakkain. VRT:llä punainen ja sininen ja Jesse näyttää valinneen punaisen värin ja Nikke siellä sinisellä jo ritsoilla valmiina. Jaunipa 1:stä on valkoisella Ernest Matthews Onox, keltaisella Alex Pilatch. Nyt on lupa odottaa hyvää erää. Tässä on tasasta porukkaa ja voi olla, että Jesselle jäi vähän hampaankolon tuolta aiemmista eristä. Se tietää yleensä kohtuullista vauhtia sitten seuraaviin eriin. Kaikki alkaa pikkuhiljaa olla valmista ja Jesse siinä vielä viilaa viimeisiä starttiuraviilauksia ja tamppaa pitävää alustaa takarenkaalle. Näin. Nyt kaikki ovat tyytyväisiä. Tilanteeseen hetken päästä mennään. Kyllä, siellä taisi Matthews Onox startin viedä ja kaartaa sieltä niin sanotusti miljoonaa toiseen päähän. Taakseen Säyriö ja Mustasen, joka raivokkaasti ajattaa Tappian kaveria, mutta kyllä on
on reipasta kaverin meno. Ykkösjoukkueeseen, mutta nyt valitettavasti käy joku tekninen ongelma kaverille ja matka jää kesken. Tämä on harmi. Tämä tarkoittaa sitä, että VRT:llä on kohtuullisen helppo homma lasketella 5-1 voittoa ja Säyriön johdolla sieltä tullaan. Pojat taittaa siitä lipulle ja Pilats ajaa Jaunipa ykköselle sen viimeisen tarjolla olleen pisteen. Olipa harmi tuo Matius Onoksin tekninen ongelma. Vauhti oli kyllä kelpo kovaa. Ja erään 12 odotellaan sitten kotijoukkueen Vuolaksen veljeksiä ja heitä vastaan asettuu Jaunipa 2. Hetki odotellaan, että saadaan Matius Onoks ja ajokkinsa pois radalta. Mä oon aina ikävä, kun näitä käy ajamalla. Pojatkin kaikista mieluiten pisteensä jakavat. Eikä teknisten ongelmien kautta, mutta moottoriurheiluun nämä valitettavasti kuuluu. Ja kuten kenttäkuulutus tuolla taustalla kertoo, kotijoukkue tulee keltaisella ja valkoisella. Ja Antin johdolla sieltä laatikkoon valutaan. Ja Jaunipa kakkosessahan punaisella Artjom Sjuhno ja sinisellä Maris Strelkovs. Ja kyllä näyttää niin, että sieltä myöskin Juhno on tulossa. Eli äskeinen muksahdus ei sitten ajokuntoa vienyt ja mies on jälleen ajokuntoisena leikissä mukaan. Tämä hyvä. Tämän erän jälkeen sitten lähden hakemaan paria kuljettajaa tuolta varikolta haastattelun. Toivotaan, että ehditään haastattelut tehdä, sillä junioroissa on tulossa läsnäs erästä ennen. Ja kovin on nopeita ollut nämä radankunnostustauot, että toivotaan, että aika riittää molempia jututta. Mutta ensin Kojootit vastaan Jaunika 2. Sieltä nappaa starttipaikan ja Niilo säästää siinä takasuoralla hyvin ja pojat tulee kaksoisjohdossa 5-1. Ollaan tehtailemassa jälleen kotijoukkueelle. Ja Artjom Sjuhno ajokki mahdollisesti on saanut jotain siipeensä, koska ei tuo nyt ihan normaalilta kuitenkaan vaikuta. Tai onko joku paikka sitten niin kipeä, ettei pysty kunnolla ajamaan, mutta sitkeästi mies taistelee. Kyllä siinä niin taitaa käydä, että Juhno heittää leikin kesken ja näin Jaunipa kakkosen ainoaksi kuskiksi tähän erään jää Strelkovs. Mutta veljekset Vuolas taittaa viimeiselle kierrelle pakuttavasti ja näin ovat tuomassa 5-1 kotiin. Kova suoritus. Sininen blue, Maris Strelkovs. Erä aika 64,2.
Taxi, key time 64. No niin, hyvät katsojat, nyt seurassani on kaksi kuljettajaa tuolta Parikolta haastattelussa. Otetaan ensimmäisenä Varkaus Racing Teamin juniori akatemian kasvatti Nella Änkiläinen. Terve! Moi! Mitä kuuluu? Ihan hyvä. Miten päivän kisa on noin omasta mielestä? Kattelin tuossa, että vähän tihkaasti oli pisteitä, mutta sitten lähti ramppa kalkattamaan. Niin, se oma ajo on mennyt ihan hyvin, mutta noi supat kulkee niin kovasti, niin ei ihan kestä mukana. Ahaa, okei. Tämä selvä. Pidetään tauko tai haastattelu pikaisena. Mä tiedän, että sulla on varmaan läässään erä heti tämän jälkeen, niin pääset tuonne valmistautumaan. Mitä kesä tuo on tuomassa vielä kisarintamalla tullessaan? No, kaikki on vielä vähän auki, mutta ehkä syksyllä saattaa olla Latviassa kisat. Okei, eli tilanteen mukaan täytyy vähän mennä. Joo. Tämä selvä. Sitten ihan viimeisenä, miltä tuntuu olla tyttönä täällä poikien kanssa? Kiusaako ne sinua? Ei kiusaa. Se on oikein, se on hieno kuulla. Oikein hyvää jatkoa sinun Nella ja menestystä kisahommissa. Kiitos. Kiitos. Sitten vuoro on Antti Vuolas, kotijoukkue Kojoteista. Terve! Terve! Viime viikonloppuna oli SM-kisat. Siellä oli pientä tilannetta. Hyvä sijoitus tuli, mutta parempaakin olisi ollut ehkä tarjolla. Joo, kyllä niin kuin omaa vauhtia olin tyytyväinen kisan aikana, mutta sitten tuli tehtyä vähän vääriä päätöksiä lähtöpaikan suhteen ja oli siinä vähän tuomarinkin suunnasta ehkä vähän jotakin, mutta se oli silloin ja nyt on nyt. Joo, näinhän se on, että silloin kun peli on ajettu tai kisa on ajettu, niin se on silloin taputeltu ja siinä ei kummosia enää ole tehtävissä. Itse katselin Seinäjoella myöskin kisaa paikan päälle ja huomasin, että jonkun verran aggressiivisuutta on tullut ajoon ja semmoista niin kuin räväkkyyttä, että enää ei ihan niin helpolla Anttia pyöräytellä. Pitääkö paikkansa? Kyllä se varmaan on, että näläkä on kasvanut syyessä, että kyllä se varmaan näin on. Joo, se on pieni ja semmoinen terve röyhkeys kuuluu tähän hommaan, ei kannata jäädä. Tietysti odottelemaan eikä tarjota, että menkääpä kiireisimmät ensin, vaan kyynärpäätä vaan leveälle ja reissuun. Kyllä. No, miten tästä eteenpäin? Mitä on kisakalenterissa nyt loppukesällä? No ainakin nämä Baltikin viimeiset kisat ja sitten on vielä pari SM-liigaa ja mahdollisesti nuorten SM-finaalia ja tämmöistä, että kyllä niitä vielä jokunen löytyy. Joo, se on hyvä kuulla, niin pääsee harrastamaan, kun kamppeet on kerran hankittu. Joo, minä päästän myöskin sinut tuossa valmistautumaan kisan jatkoon. Onnea loppukisalle ja myöskin loppukauden kilpailuihin. Kyllä, kiitos. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Kisa jatkuu jälleen nyt. Vuoroon tulee 500 ja taitaa olla niin, että se on erä 13. Auseklis Riikasta ja Jaunipa kakkonen Daugavpilsistä. Ja Auseklis tässä keltaisella ja valkoisella. Hans Viesulis Salonen kaksikolla ja Jaunipa kakkonen punaisella ja sinisellä. Elikkäs Artjom Sjuhno ja Maris Strelkovs. Strelkovs on jo paikalla, mutta Juhnoa odotellaan. Ja jotain pientä selviteltävää siinä Timi Salosella.
mutta näyttää, että asiat selvisivät, koska mies kartaa siinä ritsoille ja nähtäväksi jää, tuleeko Artem Siuhno paikalle ollenkaan vai oliko joko kalusto tai kaveri itse saanut niin paljon siipeensä, että äskeinen keskeytys riitti. Ja niin se näyttää, että Juhno ei erään tule. Näin kolmella miehellä jatketaan. Ja Riikan miehet siitä keulille työntyy. Hans Viesulis tuo porukkaa. Salon seuraaja. Vahva 5-1 maku on jo tässä vaiheessa, tässä erässä. Strelkovs ei pysty vastusta kaverille nyt antamaan. Ja nätisti kaksikko Ans Viesulis, Salonen taittaa siellä matkaa. Ja pääsevät aivan tuota pikaa viimeiselle kierrokselle. On käynnissä jo nyt ja kyllä se vahvasti nyt vaikuttaa, että Riika tästä 5-1 vie. Ja näin myös käy. Strelkovs poimii siitä sen ainokaisen jäljellä olevan pisteen Jaunipa kakkoselle. Ja erässä 14 on sitten jännitystä kerrakseen siinä Taukopilsin ykkösjoukkue. Ja onipa yksi haastaa kotikojootit. Nyt on nätti nähdä, miten Antti laittaa Antti Mattius Sonoksille. Pilatsia nyt unohtamatta lujaa menee. Jaunipa ykkösen pojat tänä päivänä. Ja näin kilpailujohtajan vihellys kuuluu varikolla ja lupalaatikkoon on tullut. Ja veljekset siinä lipuvatkin jo ritsoille. Äsken haastattelussa viipahtanut Antti asettuu punaisella sisällä ja Niilo veljensä kolmospaikalle sinisellä kypärällä. Ja Matti Sonoks vaanii valkoisella siihen kakkospaikalle. Ei mitenkään yllättävästi tietää kyllä, että veljeksistä tänä päivänä Antti on ollut se hieman nopeampi, joten syytä on pitää kaveri silmissä. Aleksei Pilat siis keltaisella ulkoradalta ja jälleen on lupa odotella hyvää spiipeitä. Pojatkin kyllä näköi tietää, että nyt on tiukka paikka ja vastusta luvassa. Sen verran hartaasti katsotaan taas noita starttipaikkoja kuntoon. Tämä voi joskus katsoja hieman pitkästyttää tämä kaivaminen, mutta se on kuitenkin kuljettajan kannalta, tuo startti on äärimmäisen tärkeä osa-alue tuota erää ja siihen ei kannata tasoitusta kyllä antaa tasaväkisten kuskien läsnä ollessa, niin kaverit rokottaa kyllä välittömästi, jos et tee tuossa niin sanotusti kotiläksyjä kunnolla. Näin viimeiset manöverit myöskin Matju Sonoksilla ja mies siitä ritsalla ja Pilats myös ja aivan hetken päästä mennään. Antti nappaa hauki startin siitä ja saa peräänsä Matju Sonoksen ja Niilo kuittaa Pilatsin takasuoralla ja hurjassa 3-3 asetelmassa työnnyttää eka kierrosta täyteen. Ja kasvattaa hiuksen hienosti johtoa myöskin tällä kierroksella. Matti Sonoks ei kuitenkaan anna perin.
periksi, syöksyy perään. Ja kyttää Antin mahdollista virhettä, että se on paljon siitä, että herähtää. Ja Niilo pitää hienosti ykköspaikkansa. Anteeksi, kolmospaikkaa, eli pisteen verran. Tämä on kyllä kova paukku tämä, ja vielä hetki kun tullaan, niin nähdään toteutuuko tämä, ja kyllä näin käy. Antille siitä eroa voittomatsi Sonox 2 ja Niilo 3, ja todella maukas, kerrassaan herkullinen 4-2 Daugavpilsin ykkösjoukkueesta. Näin. Seuraavaksi on sitten luonnollisesti erä 15, joka on tämän kisan viimeinen niin sanottu pariajo erä. Sen jälkeen on jäljellä vielä pari finaalierää, mutta ne ajetaan sitten niin sanotusti soolona, eli joka joukkueesta on aina yksi edustaja silloin radalla, eli kisamuoto muuttuu aavistuksen kahteen viimeiseen erään, mutta siitä tarkemmin sen aikana. Ja erä 15, 360 motosportti saa vastaansa Varkauden, ja siinä Jesse kartaa jo valkoisella, Mustosen veliksistä nuorempi, lempinimeltään Jölli, mutta älkää kertoko, että minä sanoin sen. Ja Säyriö valittee siinä sitten keltaisella kakkospaikan itselleen, ja 360 motorsporttimiehet sitten punaisella ja sinisellä, niin että Gert Heinve on punainen ja Adam Sermaa sininen. Alkaa olla starttipaikka mieleinen joka ukolle, ja lähdönjärjestäjä maanittelee poikia jo siirtymään pikkasen lähemmäksi ritsoja, ja itse kilvan ajoon. Näin myös tapahtuu. Varkauden kaksikko lähtee kuin tykisuusta, ja Jesse johtaa, se työnnytään takasuoraan. Säyriö säästää siinä niin kuin asiaan kuuluukin. Ja siniseltä Sermaa roikkuu siinä Säyriön vauhdissa suurin piirtein, mutta ei taida pystyä ottamaan kiinni. Mustoselle 3 pistettä, Säyriö 2, eli Vertelle 5, ja 360 Motorsportin Sermaalle viimeinen piste. Ja kuten urheiluun kuuluu, niin maaliin pitää tulla, vaikka ehkä enää kiirettä pitäisikään. Tämän tietää myöskin Gert Heinve, ja näin erä on valmis. Jesse käy vielä tarkistamassa seuraavia eriä varten vähän starttipaikkoja valmiiksi, ja ammattimies kun on, tietää hetkessä mitä katsoo.
Ja tähän lanastaavulle luvattu kalusto esittely jää tällä kertaa valitettavasti väliin aavistuksen omaisten logistiikka- ja tekniikkaongelmien takia. Nämä lanaukset on kerta kaikkiaan niin nopeita, että tämä meidän lähetysyksikkö ei tuolla varikolla ehdi tuossa ajassa sillä tavalla vierailla, että kunnollista kalustoesittelyä voitaisiin tehdä, joten emme lähde asiaa hosumaan, vaan toivotaan, että myöhemmissä tilaisuuksissa saadaan sitten sekin homma pakettiin. Palataan ääneen jonkin ajan kuluttua, kun aletaan ajamaan finaaleita. And for the international viewers, sorry for not possible to catch up the interview of Jouni Brandt and the riders. These track preparation periods has been so fast, I couldn't translate it before the racing was continuing. So shortly, for the riders, Nella told that she will compete possibly again in Latvia this season. The schools are starting in Finland pretty soon, and the COVID-19 situation is giving the doubts for the organizers, but she's hoping that she could go once again abroad to compete, which is good. And the most importantly, I asked her that if the boys are teasing him because she's the only girl around here, but she said that definitely no, everybody is behaving, so that's very good news. Good stuff, boys. And Antti was bit sad for the Finnish final. He was a bit unlucky and also gave big feedback for the referee, but concluded that that was a week ago and that was that, and nothing can be changed. But definitely he was a bit faster than the position he raced in there. And as we have seen today, that was not only talk, he's fast as shark today. And the organizing club secretary Jouni Brandt told us that this club has been formed in 1957, and Haapajärvi used to be very famous in Finland for the midsummer long track races, which are not held anymore. And he's also very pleased for the three high class riders from this club, these Vuolas brothers and Niko Siltaniemi, and he's expecting to get more racing in this track next summer as well. He told us that he's going to apply the Finnish championship races, the pairs, individual and the under 21 finals. Let's see how it goes and which one will be held here. I personally believe that one of those races will be definitely here in Haapajärvi. And also there's one trivia fact about this track. This is the most northern active speedway track in the world. There's the next one, which is pretty close, is Örnsköldsvik in Sweden, but that's not as north as this one. And also Vladivostok in Russia, even being an exotic place and might sound like pretty north, is not even close. So that's sort of unofficial fact, but it's most likely true as well. So this is sort of unique track in that way. Okay, hope that will do for the interview catch-ups. And unfortunately we can't do the bike presentation today because of the logistic and technical issues preventing us to get in time to pits and back from this commentator's point to get it done. So we have to spare that for the future broadcasts. Let's hope we can do it someday. All right, and then race will continue in a minute with the junior last chance heat, which means that there will be four riders from the qualification heats, and that means that third, fourth, fifth, sixth and seventh will go to final. Let's see if all of those five riders will
come or is it only four rider heat? Two best ones has been proceed directly to final, and from here three first ones will join those two ones in final. Ja sama sitten härmäksi, eli kohta pärähtää 125 niin sanottu last chance erä, johon sääntöjen mukaan osallistuu karsintaerien 3., 4., 5., 6. ja 7. Eli luvassa pitäisi olla 5 kuskin erä. Saa nähdä, toteutuuko vai etänkö 4. Mikäli 5 kuskia ilmestyy, heistä 3 parasta menee suoraan finaaliin, jonne on paikkansa lunastanut jo 2 alkuerien parasta piste. Piste kuljettajaa, ei voi sanoa enää piste miestä, koska mukana on myöskin Nella, joten ollaanpa tarkkana. Mutta hetken kuluttua siis näemme, ketkä sieltä last chanceen ilmestyvät ja kisaavat siis finaalipaikasta. 500 vielä sen verran jo tässä vaiheessa. Seuraavat 2 erää tulevat olemaan niin, että neljästä parhaasta joukkueesta toiseksi parhaat pistemiehet jokaisesta ajavat seuraavan heidän eränsä, ja sitten sen viimeisen erän ajavat jo 4 parhaasta joukkueesta parhaat pistemiehet. Tällä on tarkoitus myös antaa harjoitusta henkilökohtaisesta kisasta ja tarjota sitä tasaväkistä vastustajakilvan ajoa, joka on arvokasta oppia aina. Ja silloin kun joka joukkueesta tulee toiseksi parhaat pistemiehet toisiansa vastaan ja parhaat pistemiehet, silloin oletusarvoisesti vastus on sitä tasaisinta ja meno sen mukaista. Ja näillä erillä on myös oivallinen mahdollisuus sitten antaa niitä näyttöjä sinne muihin liikoihin ja joukkueisiin, että kuinka se kana toimittaa. Normaalistihan nämä joukkuehommat mennään pari ajoilla, eli siinä taktiikalla on myöskin suuri osuus, eli välttämättä sitä vauhtia ei tarvitse aina pitää siellä tapissa, kun pitää vähän katsella, missä kaveri tulee. Ja niin kuin tässä monta kertaa nähty, silloin kun Tanakka 5-1 on tulossa, eli joukkue johtaa kaksoisjohdossa, niin silloin ei aina tarvi niin tiukkaan repiä, mutta silloin kun ollaan kuski kuskia vastaan, niin silloin luonnollisesti kaikilla on kaikki taulussa niin sanotusti. Pientä luovaa taukoa vietetään. Kaikki katselee. Juuri nyt. En ole varma, tietääkö oikein kuka. Mitä mahtaa seuraavaksi tapahtua, mutta eiköhän kilpailujohtajalla siellä varikolla homma ole hanskassa. Ja olisiko niin, että nyt selvitellään kypärävärejä ja näihin finaalieriin. Ja sieltä vihellys kuuluukin, heti kun rupeaa vähän manaamaan, niin homma alkaa sieltä rokaamaan. Ja katsotaanpa, ketä sieltä. Last chance. Tulee ainakin Nellan hiukset hulmua kypärä tässä, eli Nella on tässä valkoisella. Ja. Numero 69 starttaava, onko tämä 59 punaisella. 69 se taitaa olla, ja se on Silver Avi Virosta, ja viereen Änkiläisen Jani, Nellan pikkuveli, numerolla 95, muistinkin tuon. Ja sitten on keltaiselle tulee 333 Latvian Damir Filimonovs ja vihreällä Carlos Saabas. Eli kyllä sieltä viisi junioria Ritsoille tuli, ja nyt sitten on mielenkiintoista nähdä, kun 5 pahdetaan menemään. Ja 3 siis paikka
finaaliin, joten niistä sijoituksista nyt ajetaan. Näin niilläkin on tyytyväinen. Starttiuraan. Ja siitä lähdetään. Ja Jani Jänkiläinen saa kyllä hyvän lähdön, mutta Damir Filimonov kiertää ulkoa keltaisella värillä. Ja Jani tulee siinä kakkosena. Silva raavipaikko, ehkä aavistuksen epäonnistunutta starttiaan ja työntyy sieltä Jani ohi kakkoseksi. Mutta nyt Filimonov sillä valitettavasti leveä ajolinja ja Avi kuittaa tilanteen välittömästi siirtymällä kärkeen. Ja viimeisestä finaalipaikasta näyttää kehkeytyvän Änkiläisen perheen jäsenten väline. Ja nyt jää nähtäväksi kyllä ja vähän jännittää, miten isosisko tämän aikoo hoitaa, vaan näinkö pikkuveli vie finaalipaikan nenä edestä. Ja kyllä se pikkuveli tämän nyt hoiti. Elikkä Jani Änkiläisen sinisellä viimeisenä finaaliin ja Damir Filimonov oli kakkonen tässä ja myöskin finaaliin ja Silvar Avi voitti punaisella. Vaikka startissa ehkä pientä toivomisen varaa olikin. Finaalista ulos siis Nella ja Carlos Saabas. Ja Elke näyttää varikolla siltä, että 500 miehet valmistautuu laatikkoon tuloon ja siirrytään niin sanottu ensimmäiseen finaalierään. Valitettavasti näin juuri nyt, ketkä tähän on paikkansa lunastaneet, joten koetetaan numeroiden perusteella ottaa tästä selkoa. Kunhan kuljettajat laatikkoon saapuvat. Ja näin vihellys kuuluu jälleen ja vihreä lippu heilahtaa. Katsotaanpas ketä sieltä nyt tulee. Ketä sieltä on tulossa. Vuolaksen veliksistä veikkaisin on toinen. Numerolla 8 on valkoinen kaveri, joka on Alexis Pilac. Niin klassäyriö on punaisella ja sinisellä Niilo Vuolas, kuten kenttäkuulutuskin kertoo. Ja onko Timi Salonen keltaisella? 14 numerolla. Kyllä vain Timi on siellä ulkoradalla. Näyttää olevan pientä epäselvyyttä lähtöpaikoista. Tässä taitaa nyt olla pientä epäselvyyttä siitä, lähteekö paria jo värijärjestyksellä vai henkilökohtaisella järjestyksellä. Ja kyllä se niin näyttää, että henkilökohtaisesti se menee ja niin se ehkä pitääkin olla, koska henkilökohtainen erä on kuitenkin kyseessä. Ja näin sininen kuuluu olla tuossa kakkosella ja valkoinen kolmosella. Ja Alex Pilac
ei ehkä kovin ilahtunut tästä soutamisesta ja huopaamista ole, mutta se voi tuoda tarvittavaa aggressiivisuutta tuohon erään. Saapa nähdä, sisuintuiko mies tästä. Ja Niklas Säyri ottaa siinä punaisella kärkipaikan ja Timi Salonen liimaantuu kantaa ja nyt tullaan isoa kovaa kakkospäähän ja Timi yrittää ohitusta sisältä. Niklas peittää oivasti ja ainakin toistaiseksi johto vielä säilyy samassa järjestyksessä. Painetaan sieltä tulemaan. Niilo Vuolas pitää kolmospaikkaa. Ainakaan vielä ei Pilatsin starttipaikka-aggressiivisuus ole maksanut itseänsä takaisin. Ja kyllä sieltä tiukkaa vastusta Timi Salonen Niklas Säyriölle antaa ja hyvin pojat siinä laskee totista kilva-ajoa kerta kaikkiaan. Ja maali häämöttää tämän päivän jälkeen ja niinkö siinä käy, että Niklas tämän kuittaa ja näin käy. Säyriö 3 pistettä, Timi Salonen 2, Niilo Vuolas 1 ja Alex Pilats 0. No niin, se on sitten 4 parhaan joukkueen parhaiten pistemiesten erää vailla ja punaisella näyttää olevan Jesse Mustonen siellä tulossa ja valkoisella on, katsotaanpas, sinisellä Antti Vuolas ja valkoinen on Ans Viesulis ja kyllä se Matthew Sonoks täytyy sitten keltaisella olla ja kyllä se numero 1 myöskin on. Ihan päivän suoritusten mukainen kokoonpano tässä erässä siis. Ja nyt täällä ehkä hämää hieman nuo junioriluokan 5 lähtöpaikkaa poikia tuossa paikanhaussa, mutta eiköhän sieltä jokaiselle oma lokero löydy ja pääsee siitä kollit reissun päälle erää ajamaan. Ja Matthew Sonoks hakeutuu siinä Ans Viesuliksen kylkeen. Luvassa siis tiukkaa starttirypistystä. Sisällä on myöskin tiukka taisto, sillä Jesse on kyllä hyvä starttaamaan. Oli rata mikä hyvänsä ja Maaradan MMR-sarjaa tahkonut kaveri. Varmasti taitoa siihen hommaan löytyy ja Antti on sinisellä vieressä, joka on taas kodiradan mies, joka tietää kyllä ihan viimeisen päälle tämän radan met. Kohta mennään! Ja kyllä se Jesse viivalta irtoaa niin kuin se kuuluisa hauki siitä rannasta ja Matthew Sonoks odotetusti haastaa sieltä ulkoa ja nyt tullaan isoa kovaa. Hartiat kyssässä, Jesse siellä painaa ja Matthew Sonoks ajattaa, mutta nyt erä taitaa keskeytyä, sillä jos oikein näen, niin siellä on Ans Viesulis köllöllä radan pinnassa. Toki nyt jo nousee ja onneksi kaikki on ok, mutta harmittavasti matka ja erä jää siinä kesken.
uskoisin Hans Viisulikselle nyt tulevan hylkäyksen ja jää uusinnasta pois. Ja jahka kuski ja pyörä on saatu varikolle ja lopulle kolmolle löpöä tankki ja vettä kituusiin, niin otetaan kolmen miehen uusinta. Näin kilpailujohtajan vihellys on jälleen kerran kuulunut ja lupaa radalle tuloon. Hanaa käskee Appe. Sitähän Jesselle ei juuri tarvi erikseen kertoa. Aina kun kypärä on päässä, niin tämä mies suorittaa kyllä reippaasti. Uusinta siis kolmella kuljettajalla ja Jesse sinne jo kiiruhti sisaradalle ja saa viereensä Niilo Vuolaksen. Anteeksi, Antti Vuolaksen sinisellä ja Ernest Matthew Sonok sieltä keltaisella. Se vaatii taas jälleen aivan tarttia mieli, jos mielitään tämä Matthew Sonok aisoissa pitää, sillä varsin vakuuttavaa tietä tekee kyllä tämä Latvian kaveri. Piiruoka ei kyllä kestä eteen antaa, muuten käy kylmät. Toivotaan tällä kertaa Antille aavistuksen parempaa lähtöä kuin äsken, niin pääsee porukkaan mukaan ja haastamaan totisesti Jesseä ja Ernestiä. Näin. Viimeiset 500 puutarhahommat on valmistuneet ja viimeinen erä lähtee liikkeelle aivan justiin. Ja nyt Antti sai vähän paremman lähdön, mutta nyt käy sitten muuta hankaluutta ja tila käy ahtaaksi. Jessen kanssa erä keskeytetään jälleen. Niin kuin vähän aavistelenkin, niin tällä porukalla kilpa-ajo on kyllä totista ja piiruoka ei periksi anneta, joten näitä voi käydä. Näyttää, että Antti on siellä ok. Lähinnä huolettaa kaluston kunto ja toivotaan, että se on ok. Ja jälleen joudutaan aavistuksen odottelemaan uusinta lähtöä. En aivan varma ole monella kuljettajalla mennään, oliko tämä nyt niin sanottu ensimmäisen pään muksahdus, eli kilpailutilanne, josta ei oikein syyllistä voi tähän keskeytykseen löytää, vai hylätäänkö Antti ja pojat ajaa sitten kahdelleen uusinnan. Isä Matti ja mekaanikko näyttää kiirehtivän paikalle ja tutkimaan pyörää. Pojan kunto ei enää huoleta siinä vaiheessa, kun kävellään vastaan. Kaikki on silloin ok. Ketjusuoja siitä ainakin näyttää rikkoutuneen niin, että lähtee käsi irti. Muuten on täältä saakka vaikea nähdä, mutta en usko, että pyörään tuli juuri sen kummempia. Tietysti etuketju voi olla aika lailla hiekkaa täynnä, joten vähän pitää entrata, jos tällä mielitään uusintaan tulla. Aikarajan alla hiekkaa.
Ja näin varikolla summeri pärähtää ja merkkinä 2 minuutin aikarajasta, jonka tuomari asetti juuri tornista. Ja katsotaanpas ketä kaikkia tähän on mukaan tulossa. Kyllä näyttää, että Antti siellä on kypärän takaisin päähänsä laittanut, joten kyllä se 3:lla taidetaan uusia ja mikäpä se siinä. Sehän passaa kyllä. Essä sieltä jo kerkisi. Ehtikin tuonne sisäradalle ja Matthew Sonox rullaa ulommalle radalle ja Antti siinä hieman testaa ajokkia, vieläkö se sladi maistuu ja ainakin tuossa kohtaa vielä ihan ok. Toivotaan, että ajokki on iskussa ja sen puolesta mahdollistaa niin sanotun full gas -asennon. Taas nähdä vieläkö Jesse 3. kerran pystyy startin viemään. 2 kertaa se on jo onnistunut. Hetken päästä nähdään. Ja kyllä se näytti 3. kerran onnistuvan, mutta nyt Matthew Sonox sai kyllä ulkoa niin paljon vauhtia, että nyt tulee Jesselle kiinni. Ja sehän kyllä passaa. Jesse normaalistikin erissä pitelee kohtuu vauhtia ja kiirettä päällä. Ja siinä aavistuksen lipsahtaa Matthew Sonoxilta. Ja ero repeää hetkessä enemmän. Antti ei valitettavasti nyt pysty tuolta taustalta enää kunnolla haastetta pojille heittämään, mutta jahtaa kuitenkin totisesti vielä Latvian miestä. Kun on nähty, niin kummoista virhettä siinä ei tarvi kaverilla tulla, kun kaveri kuittaa takaa ohi. Näin viimeinen kierros on käynnissä ja kyllä Jesse tämä hoitaa. Sieltä paukkuu nuorempi mustainen maaliin. Matthew Sonox 2. ja kotijoukkueen Antti Vuolas 3. 1 pisteen verran. Ja tässä taisi olla nyt 500 kuutiosenttimetrin luokan viimeinen erä ja sitten täytyy vaan ynnäillä joukkuepisteitä yhteen, miten kävi tässä itse sarjamatsissa. Ja pientä show-meininkiä tietysti kotijoukkueen mieltä. Antti kiittää siinä kotiyleisöä tuosta ja aplodeista ja mikä on kiitellessä, hienostihan se Antilla meni tämä päivä. Antti on kehittynyt kyllä viime vuosina mukavasti. Ilo on katsoa miehen menoa. Ja nyt kuuluu varikolta huutoa, että tulee uusinta ja ehkäpä Antti on siinä mukana, kun miestä kovasti kaivattiin tuonne varikolle. Katsotaanpa mitä tuleman pitää. Palataan ääneen hetken kuluttua, kun on asia selvempi. Ja kilpailu jatkuukin tähän väliin nyt 125 finaalilla. Ja ensimmäisenä ritsoille rullailee siinä 95 ja taitaa olla Jani Änkiläinen vihreällä. Sitten on 55 numerolla valkoinen. Frido Wing Viidas. Ja Otto Raak on siellä 2.3 punaisella sisäradalla. Ja onko siinä Silver Avi sitten? Sinisellä kyllä vain. Ja
Ja sitten keltaisella sinne väliin vielä istutetaan Damir Filimonov Latviasta ja siinä finaalinippu on valmis. Sitten selviää, kuka pojista on tämän päivän nopein. Taittaa ensimmäiseen päähän ja takasuoralle ensimmäisenä, mutta valkoisella haastaa sieltä. Kukapas muu sieltä hiipii kuin, jos nyt oikein pyörän muistan, niin kyllä se viidas on ja niin pitääkin. Ja se kolmantena oikea jahtaa siellä Damir Filimonov. Nyt pitää kyllä otolla kiirettä, mutta hienosti tulee varmaa ajoa Varkauden junioriakatemian kasvatilta. Silva Ravi on joutunut jonkun verran jo antautumaan ja Janilla ei nyt ehkä vauhti riitä viidettä siihen korkeammalle, mutta ei se mitään. Ja ruutulippu häämöttää ja kyllä Otto tämän taitaa viedä ja näin käy. Ja kuten elekielestä huomaatte, niin voitto maistuu kyllä. Ja en varmaan väärässä kovin paljon ole. Ehkäpä poika myöskin halusi tätä todella kovasti. Näin. Viidas oli kakkosena ja Filimonov kolmantena, eli ja Silvar Avi neljäntenä, eli kyllä siellä ensimmäisen kierroksen mitallimiehet aika kovilla sijoilla, tai pojat, tässäkin kisassa ajoi. Ja tämä on aina hienoa katsoa, juniorit on opetettu myöskin tähän yleisön kiittämiseen ja käydään tuossa vielä esillä ja heiluttelemassa ja tämä on hieno juttu. Näin täytyy toimia. Näin on junioreiden päivä paketissa. Lupaavan näköistä ajoa ja mahtava nähdä 125 luokan kuskeja myöskin Suomessa. Tätä herkkua harvoin on tarjolla. Toivotaan, että tälläkin porukalla harrastus jatkuu ja siirtyy joskus 500. Ja siinä Otto näyttää pientä Donitsin mallia vielä kaupan päälle. Kiitos vaan, hieno ympyrä tuli ja näin päivä on paketissa. Ja jos oikein kenttäkuulutuksesta käsitin, niin vielä tulee 500 asista yksi erä. Eli siellä on kaksi joukkuetta tasapisteissä ja edelleen, jos kuulo ei aivan pettänyt, niin oliko toisesta sijasta? Ja kyllä. Elikkäs uusinta ajetaan Riikan joukkueen ja kotijoukkueen Kojotteen välillä. Ja varmaan kenttäkuulutus kuuluu sen varan läpi, että Antti Vuolas on tulossa ajamaan Kojoteista ja Timi Salonen päästää sitten Riikan puolesta tämä uusinne menemään. Ja lupa laatikkoon on tullut, vaikka ei 007 ollakaan. Ja sieltä Antti tulee tosiaan valkoisella ja Timi punaisella. Ja kahden miehen uusinnassahan juttu menee niin, että punainen kypäräinen kuljettaja saa valita joko ykkös- tai kakkoslähtöpaikan ja valkoisella kolmosen tai nelosen. Ja pojat siihen sopusasi vierekkään näyttää asettuvan. Ja Timi tosiaan Ausekliksen riveissä tänään. Ja hyvin Timi on ajanut ja siitä osoituksena myöskin tämä paikka tähän uusintaan, tähän yleensä näihin kapinoihin se varmi ja nopein kuski laitetaan.
Noin. Antti taisi jo paikkansa mieliseksi saada, ja niitä on Timilläkin, ja kohta on valmiina pojat katsomaan kuka on kuka. Ja kyllä siellä Antti Kotiratan metkut näyttää parhaiten paremmin tietävän ja työntyy ulkoa, on väkisinkin ohi, mutta ei Salonen anna kyllä periksi. Pidäkään kilpaa ajeta. Hienosti Antti tuo pyörää, siellä vähän pyrkii pystyyn, mutta ei arvaa kaasua löysätä. Tiukkaa vastusta Timi Salonen kyllä tarjoaa. Ja on aivan näillä näppäimillä valmistelemassa ohitusyritystä. Sieltähän se taitaa tullakin. Ja nyt vähän vaikuttaa, että sisälle mennään. Mutta ei aivan riittänyt ainakaan tässä kohtaa. Nyt leveää Antti ajaa ja nyt tulee kyllä kiire. Mutta hienosti Antti vielä peittää ja taittaa sisällä. Ja kyllä Antti tämän taitaa hoitaa. Näin käy. Näin Antti Vuolas. Kojooteista ensimmäisenä ja uusinnon voittajana. Kyllä, kuten kenttäkuulutus kertoo, niin hienoa speedwaytä ja todella mallikasta kilpa-ajoa. Ja Antti näyttää siinä hieman keulimismallia. Ja tuokaan ei ihan joka tyypiltä onnistuttu. Eli täytyy treenata ainakin 2 kertaa ennen kuin viittii täpötäyden kotiyleisö edessä koettaa, mutta hienosti sujuu sekin. Näin se on kilvan ajo taputeltu tältä päivää Baltic Speedway Liigan osalta. Osakilpailu 2 Haapajärven Kauniskankaan radalla on ajettu. Pyritään saamaan vielä tuossa varmistus noihin lopputuloksiin ja kerrataan pikaisesti ne hetken päästä. Sieltä kuljettaa pikkuhiljaa saapuvat palkintojen jakoja. Kuten tuossa hetki sitten nähtiin, Otto Raak voitti tämän 125-kuutioisten juniorikilpailun tänään. Ja hieno homma, se onnittelut Otolle vielä täältäkin kautta. Ja katsottavissa 500-kuutioisten joukkue kisan voitti Varkaus Racing Team tänä päivänä. Jesse Mustonen, Niklas Säyri, vakuuttavaa tekemistä. Ja niin siinä sitten kuitenkin kävi, että Kojootit kotijoukkueena kakkossijalle ylsi, kun Antti uusinnassa sitten Timi Salosen täpärästi voitti. Ja luonnollisesti sitten Riigan Auseklis on 3. Tässäpä tämä tältä erää. Kiitos kovasti seurasta ja mielenkiinnosta Speedwaytä kohtaan. Ja pysykää kanavalla. Huomenna sunnuntaina jatkuu Speedway League Baltic tyyppisesti Varkaudessa kello 13. Kiitos seurasta. Näkemiin, kuulemiin.